Mitäs Simo? Ei mitään. Luen tässä akkuaikaa. Jaha. Sekin mitään. No mitä? Mikä tulee Jykin jälkeen? Mitä? Mikä tulee Jykin jälkeen? Wake up! Wake up! Onnenpyörä! Sehän on mukava. Mikä tulee Pikku Kakkosen jälkeen? No enpä tii. Niin mikä? No en tii. Wake up! Wake up! Risto Räppääjä! No niin, osa se pitää nyt arvata. Mä oon puhunut 7 leskeä. Mä oon puhunut 7 leskeä. Tää muuta Simolle kuule. Mä oon soittanut trumpettia. Mitä oot soittanut? Häh? Trumpettia! Niin sitä torvia. Niin, uskakko? Uskakko? Tiedätkö mitä? No mitä? Ei mitään! Mikä tulee Jykin jälkeen? Häh? Mikä tulee Jykin jälkeen? No. Mitä? Wake up! Wake up! Mä oon sitä vittaakaan mikä tulee Jyrkin jälkeen, pessä saatana turpas kiinni. Kaatana! Ai saatana, mulla meni nokka poikki. Ne vittu mene mylle!